Ne tuli tänään nopeasti. Ne ei ole vielä tullut tuolta onneksi. Tämä saatoin keksiä idean, niin tulkaa vaan tonne juttelemaan, niin tähän istumaan, niin jutellaan, niin katsotaan mitä me keksitään. Ne todennäköisesti tulee tässä niinku ihan puolen tunnin sisällä, koska meillä alkaa aamupalan aina tuossa kello 7, niin kello on jo 6 ja joulupukki on aina ollut sikässä unessa, kun aamupala on ollut, niin se tulee varmaan aika pian, että saattaa tulla vähän kiire. Mutta jos tehdään silleen, että nyt vähän jutellaan tässä näin ja sitten käydään herättämässä noin muut tontut, niin kerrotaan sitten niille ennen kuin ne tulee suunnittaa. Selvä. Niin, elikkä meillä on siis sellainen tilanne, että me kuultiin kyllä tuossa tänä yönä illalla, kaikki oli jo mennyt nukkumaan, niin auton hurinaa. Ja me nähtiin, että joulupukki meni pakettiautoon. Ja me monta täältä se pakettiauto, sitä mikä varastettiin silloin päivä joulukuuta. Täällä menee ajantai niin nopeasti, ettei tänne muista mikä päivä, mutta joku päivä joulukuuta vietiin se pakettiauto. Niin silloin sillä pakettiautolla tuli se sama henkilö. Mä näin sen. Tänne nähtiin se. Ja sitten se joulupukki. Me nähtiin, kun se meni ulos. Ja se meni sinne kyytiin. Sitten mekin mentiin ulos. Salaa tietenkin. Mentiin sen auton katolle. Ilman, että ne näki meitä. Sitten ne meni johonkin tuohon lähelle. Johonkin luolaan. Johonkin luolan läheisyyteen. Luolan läheisyyteen. Ja sitten sinne jutteli siinä jostain, että joulua ei voitaisi pelastaa ja niistä tavaroista, mitä täällä on, niin ei saanut riittävästi rahaa. Ja sitten me saatettiin nämä poliisit ja nyt ne tuli tässä reilut 10 minuuttia sitten ja me käytiin sitten herättämässä teidät ja anteeksi vielä siis nyt niin näin aikainen, mutta nyt me kerrotaan teidän suunnitelmakaan se, että me ajetaan tohon, että tuolta näin yksi näistä poliisista lähtee sinne niin, ja ne lähtee nopeasti. Sieltä oli tietenkin karkuun. Sitten me ajetaan tohon juna niin, että kun ne tulee näitä raiteita pitkin, koska sinne ei pääse muuten kuin junaraiteita pitkin, niin laitetaan se juna sinne vastakkaiseen suuntaan, niin että ne ei pääse sieltä. Ja sitten pysäköidään siihen niin kuin toinen auto, niin ettei ne pääse, että se on niiden ainoa kulkureitti on tänne. Ja sitten se poliisi jättää autonsa siihen niin, ettei enää pääse pois täältä. Sitten me piiritetään ne ja sitten se oli siinä. Lisäohjeita operaatioon. Eli lisäohjeita operaation suorittuessa olemme kutsuneet TV-kamerat tuonne poliisi-TV:seen, eikä ketään haittaa, että saatatte näkyä niissä. Hyvä, että ei haittaa. Ja nyt kameramiesten ja naisten tänne tullaan siis kuvaamaan ihan kokonainen uutislähetys. Niin meidän pitäisi tulla tässä ihan just asentamaan näitä kameroita ja niin poispäin. Ja sitten, mutta operaatio pelastakaa joulu alkakoon. No niin, hyvää päivää. Vai pitäisikö sanoa aamua? Täältä poliisi-TV:stä. Tällä kerralla olemmekin korvatunturilla seuraamassa kuinka
kuuluisa varas otetaan kiinni. Sieltähän se varas saapuukin kiinni. Otettavaksi, ketä koko ajan sisällä on. Kotiista löytyy. Ei vielä ihan kameroista näy. Joulu! Näinkö minä oikein, että tuo on joulupukki? Mitä joulupukki tekee tuolla? Enpäs tiedä. Täällä on varmaan joku kuljettajana vielä. No niin, nyt saammekin tästä. No niin, sitten mikä on tilanne nyt tässä olemassa? Mikä tilanne? No tässä on nyt samainen tilanne, että nyt minä hieman kuulustelen näitä, että varastaa penaa ja joulupukki, että mikä tässä ne on tilanteen käsitys. No niin, eli joulupukki, mikä sinun mielestä on nyt tämän tilanteen käsitys? No, minun mielestäni tämä tilanteen käsitys. Ja luetaanpas näin seuraava kirje. Mitäkään tässä lukee? Hei joulupukki. Kirjoitan sinulle, koska haluan tavata sinut. Tule tänään tasan kello 12.00 eli keskiyöllä Korvatunturin esiintymislavan viereisen pankkiautomaatin taakse salaiseen piilopaikkaani. Mutta nyt tämä tilanne kyllä vaikuttaa siltä, että joulua ei tule nyttenkään jälkeen tulemaan. Eli hän on huijannut minua ja onneksi minä jäin tähän täysin, koska täällä Korvatunturilla on nyt tapahtunut niin paljon erilaisia asioita. Eli esimerkiksi nytten, niin kuin jos olette seurannut tätä päivä Korvatunturilla tarjoaa, niin varmasti tiedättekin, että täällä on satanut kaiken maailman. On kadonnut auto esimerkiksi, mutta missä ne pullot ja rahat sieltä on halunnut. Sitten on kadonnut kaikki mitä niin nämä, mistä lahjujutut, niin nekin on toisin koteissa. Ja sitten samoin myös ne kaikki tavarat, missä sitten esimerkiksi minun moottorikelkka on mennyt rikki, koska se tippui, koska hän pakotti minua ottamaan häntä tippamaan sen. Joo, niin poispäin. Aivan katsoitte, tiedätte paremmin. Saattekohan Tunturi TV:tä katsoa mutta eiköhän siirrytä sitten niin, että minä uskon joulupukki sinne selitykseesi ja nytten minut on pidätetty pena. Joulupukki, sinä saat 50 euron lahjakortin Vismaan. Sieltä sitten vuotosta viimeinen joululahja ja nyt tästä kaikesta vaivannäöstä. Nytten me poliisit varmaan lähdemmekin tämän penan kanssa tästä pois. No niin, eli te siis ilmeisesti katkaisitte tämän kokonaisen mysteerin, se on hyvin tärkeää. No taas ensin nyt hyvät muutokset, annan teille uploadit. Noin, ja sitten tietenkin 50, tuossa kohta saatte meiltäkin 50 euron lahjakortin Prismaan palkkioksi työstä. Ja sitten, jos on teidän ajatukset Felix tästä, kun te ratkaisitte tämän. Olkaa hyvä.
No niin, eli siis meillähän siis varmaan nyt olemme tässä jo aika paljon kertoneet tontuille, että niin voitte käydä samassa, jos ette muista. Joo. Ja sitten me siis nytten tässä varmaan on tuossa varmaan sitten illalla. Joulupukki varmaan kuitenkin me arvataan, että joulupukki sanoo, että joulua ei enää ehdi tehdä. Vaikka kyllä ehtii, jos tekee hyvää työtä. Ja jos sanoo niin me ajatteltiin, että tehdään pieni yllätys. Ja yritetään saada noin muutkin tontut siihen mukaan. Että me tehdään koko yön ajan. Tietenkin me muoriluolla. Niin näin joulu. Tehdään kaikki lahjat. Oikeastaan kaikki koneet, siivutaan ja tehdään kaikki mitä jouluun tarvii. Niin, kyllä se on meidän joululahja pukille. No niin, kiitos ja hei hei. Nautuslähetys oli tästä. Joo. Näemme seuraavassa lähetyksessä. Hei hei!